Hei Mauniola! Suotahi! Haarelette taioa ylihinkiä koitormaatsi kuaalatsina! Koitorte houkkaanga! Otein ei fenua taurinkura! En nohua kenei taatoi! Keitä mihi! Keitä mihi! Keitä mihi ja sinäkin on koitor! Suorua! Joo taatoit sinimate! Käät siikin atsuttaa manynei kuten huijaa! Hui ja mai taatoi, me o taatoi mate tsua tsini. O taatoi mate tsua manu. No leida, koitoi maara argi maatsua itte poo. Maarana mairaa. Teitä eikö paitaga, te rohi faanu jeppainne. Ika maa, etsikö piate kiatsu omaani. Ei ole sinun aina, kuten taimenei. Ei ole, kuten painaa. No leida, ja koitoitte kolmetsi faka haine. Maangaa kapa hapa koret sua rua, otemotsi. Faka hokia maita, et syylänät sua tory, ki too virohi. Kaa tol, kaa pai, ammeni. Kaa koi roopata te koriro. Ja huotsitte poto, petä pono. No leila, okei näin tappi koto, petä kumono. Kaifolo vaan maa, tee naatoikoi. Otet silo hoa, otet rangi roa, kuten kaffi. No leila, tai huoettanu maata. Jaini. Ja pyydän ja hoaite kitinga, ja maata maatra ainakin enganaani. Huakin teanga maata. Huakin teanga hapa. No leila, anai te kaa huikuretea. Pohoki maiki te whakaatsuatsu, ki ngā tamariki Māori, ki ngā tura auraki. Ka tai hoki e rātau, tēteki te taimata. No leila, te ohune o manoa taki. Tai rūna no tuarangatina. Ngātsi, toa iru. Whakaatsu mai, e tai kāu mati. Tēnā ka eke tēnei mo tētea. Tēnā toi tau, kahi.